tuplaa nettisivujesi kävijämäärä teknisen SEOn avulla. SEO eli suomeksi hakukoneoptimointi on verkkosivujen ja sisällön optimoimista sellaiseksi, että Google indeksoi sen mahdollisimman korkealle hakutuloksissa. Teknisellä SEOlla tarkoitetaan verkkosivulla muita asioita kuin sisältöä ja avainsanoja. Tekniseen SEOon kuuluu monta eri osa-aluetta. Yleensä teknisen SEOn analyysissä käydään läpi yli 100 eri kohtaa sivustolla. Näitä ovat esimerkiksi sivuston latausnopeus, eri skriptien toiminta, otsikon pituus, metakuvaukset, kuvien alt-tekstit, kuvien koot ja sivujen käytettävyys. Ilman, että tekninen SEO on kunnossa, sivusto ei voi saada kaikkea potentiaaliaan irti, vaikka sisällöllinen puoli olisi kunnossa. Voit ajatella asiaa vaikka talon rakennuksen kautta. Jos perusta on tehty huonosti, talosta ei tule hyvää ja kestävää, vaikka muu ulkokuori olisi tehty hyvin. Sama pätee nettisivuihin ja siksi kannattaakin tarkistaa, että tekniseen SEOon liittyvät asiat ovat kunnossa.